niin tää on vaan niinku vähän erilainen. Joo. Laitetaan se myös. Kyllä. Tohon. Saanut yhden päivän olla tosiaan kuningatterana. Nimenomaan kuninkaallisena. Hemmoteltu. Joo. Ihana nähdä teidän ilmeitä ja kaikkia fiiliksiä. Musta on niin siistiä, että minkälaisen kuitenkin vaikutuksen oikeanlainen vaate ja hyvännäköinen vaate tekee niin itselle ja naiselle kullekin. Niin. Kyllä. Maistetaanko me tätä ihanaa? No niin. Maistetaan, joo. Aivan ihana.